Otteluennakon tarjoaa Fotonordi. Moro Samuli, mitäs kuuluu? No hyvä kuuluu. Meni kihloihin tuossa Jennan kanssa toissa päivänä, että on kyllä elää parasta elämääni tällä hetkellä. Onneksi olkoon. Kiitoksia. Milloin häät? Varmaan menee ensi vuoden puolelle. Ei me olla kauheana keretty miettiä. On niin buukattu kesä täyteen. Katsotaan, eikä ne jossakin vaiheessa sitten. Hei, miten jalkapallorintamalla sä oot päässyt nyt kellottaa ensimmäiset Veikkausliigan minuutitkin, niin kerro vähän fiiliksistä ja miltä Veikkausliigan vauhti maistuu? No, kyllä se Veikkausliigan vauhti silleen maistuu, että on, se, niin kuin, on ollut kiva päästä pelaamaan. Että kiva, että on saanut mahdollisuuden päästä kentälle näyttää mitä osaa, mutta nyt niin kuin oikeasti pitää vielä näyttää vielä vähän enemmän mitä osaa. Että tietenkin mulla aina itsellä tekisi mieli saa niitä nollapelejä, mutta tietenkin tällä kaudella on Veikkausliigassa aivan hurjana tullut pelejä, missä ei ole kumpikaan joukkue pelannut nollapelejä. Se on tällä kaudella Veikkausliigassa aika harvinaista, mutta sehän se olisi aina. Silloin voi olla tyytyväinen puolustajana peliin, kun saa nollapelin pelattua, että vähemmän maaleja. Ja tietenkin tekisi mieli itsekin tehdä. Viime pelissä saa sen rankkarin, niin toivottavasti nyt pääsisi maalinmakkuunkin. Näin me toivotaan. Hei, huomenna pelataan IFK Mariehamnia vastaan. Onko tuttu millä lailla joukkue ja minkälaiset ajatukset joukkueesta muuten huomisen peli? No onhan se tuttu, niin kuin mitä telekkarista tullut seurattua, mutta ei noin niin kuin muuten mitään. Mitään on oikeastaan siitä, että matalalla puolustavat ja vastaiskujoukkoja, näin minä olen kuullut. Ja näin mä oon niitä kattonut vähän sen, mutta katsotaan, tiukka pelihän siitä on tulossa varmasti taas, mutta kyllä me se hoidetaan. Minkälainen AC Oulu me nähdään huomenna kentällä? Kyllä me nyt nähdään sen voittava. Siis kyllä me nyt oikeasti voitetaan. Meillä on ollut nyt hyvä reeniviikko tässä takana ja tänään oli itse asiassa valmistavat, oli kyllä aika nappiin meni sillä kaikki mitä haluttiin hakea, niin on hyvällä fiiliksellä huomisen positiivisuuden kautta, niin kuin tuli viimeksi sanottua. Kyllä. Hei Samuli, kiitos ja tsemppiä huomisen peli. Kiitos paljon. All right, kaikki. Meillä on perjantain IFK Mariehamnia vastaan 6:00 peli Raatissa. Keli on hyvä, Nurtsi alkaa olla vihreä. Tulkaa kaikki kannustaa, me tarvitaan 12 pelaajaa. Ekaa 3 pistettä. Moro Rane, miten menee? No, mikäs tässä? Moro. No niin, mennäänkö suoraan peliasioihin? Mennään mielellään suoraan peliasioihin. No, miten mennään joukkueessa? Nyt viimeksi tasapeli ja sitä aikaisemmin voitto Suomen Cupissa, niin onko yhtään rentoutta tullut joukkueeseen? Kyllähän se voitto on se voitto, että se, että me saadaan tasapeli kotona sarjanousia vastaan, niin eihän se ole mistään kotosi. Että voitot on ne, mitkä ratkaisee sen, että niin kauan kuin ei ole voittoja, niin on hankalaa. Voisi olla paljon hankalampikin tilanne meillä. Et siinä mielessä niin kun, onneksi sarja on pitkä, mutta kun jalkapallossa ei ole semmoisia varsinaisia pudotuspelejä, niin sarjassa pitäisi pärjätä. Se niin kun ratkaisee ihan niin kun pientä lukuottamatta niin kaiken sen. No, pakko ruveta saada voittoja, vaikka pakkovoittoja ei koskaan niin kun ole helppo ottaa. Mutta siis mikä on tärkeintä, niin on kuitenkin saatu se peli semmoisille jengoille ja niin kuin tuo Raatti on nyt sillä yksi peli pelattu ja nyt kun kesäkin näytti tulevan, niin tämmöis ruoho kasvaa, niin meidän täytyy niin kuin luottaa siihen, mitä me pystytään siellä tekemään. Että eihän se ole sitä peliä, mitä mun talvi harjoiteltu, mutta pystytään paljon paremmin pelaamaan kuin viikko sitten. Ja olisimme me ansaittu Kristianeja vastaan totta kai voitto. Että tilastot näytti sen, peli näytti sen muutenkin. Mutta huonosti puolustettu yksi tilanne. Niin vastustaja pääsi 5 kertaa pelissä meidän boksiin, eli pääsi kuljettamaan pallon tai sai syötettyä, että siellä saatiin kosketus, niin en mä koskaan muista noin pieniä lukemia. Siinä mielessä peli oli täysin meidän kontrollissa ja me saatiin maali odottamaan rankkarin lisäksi enemmän kuin vastustaja. Niin. Mutta joo, asiat pitää tehdä paremmin, että me voitetaan. Mitä ei saa ilmaiseksi ja Mariehamn on äärimmäisen vaarallinen joukkue. Nostit tuossa termin pakkovoitto esiin, niin onko teillä joukkueessa puhuttu pakkovoitosta? Ja millä tavalla tuommoiseen tavallaan ajatuksena pakkovoittopeliin voi valmistautua?
ei ole puhuttu pakkovoitosta ja mun mielestä se on niin, niin huono asia urheilussa, että jokainen osaa katsoa sarjataulukko, mutta pakko on pakkotyö, pakkoavioliitto, mitä se pakko tarkoittaa, niin se ei tarkoita mitään positiivista, että ei sillä saa mitään. Ei, me ollaan käyty niitä juttuja läpi, mitä meidän pitää kentällä tehdä, pieniä juttuja, vähän isompia juttuja, mutta että jos me lähdetään miettimään tulosta ensin, niin silloin menee huonosti, että tulos on seurausta sitten tietystä asioista. No, minkälainen vastustaja tuo IFK Mariehamn on? Mitä odotetaan huomiselta peliltä? No äkkiä kun MIFKia katsoo, niin se näyttää semmoista joukkueelta, että siellä on kaikki sekaisin. Mutta että ne on tehnyt 9 maalia 6 peliin, äärimmäisen vaarallisia vastahyökkäyksiä. Siellä on tosi laadukkaita pelaajia, siellä on niin ihan uusi projekti päällä. Että siellä on nuorempia pelaajia, kun siellä on ollut pitkiä aikoihin. Juoksuvoimaisempia, taitavampia, enemmän suomalaisia ja sillä tavalla, että siellä on hyvä projekti menossa. Että niillä oli vähän ohi peli Lahteen vastaan, että 3-0-2 rankkaria ja punainen kortti, että se oli heille hankala peli. Toki se oli heille ensimmäinen nurmipeli ja sillä tavalla, mikä tuo varmasti iso haasteen, että nyt heilläkin on yksi nurmipeli alla edestä pelistä. Että no, he pelannut sunnuntaina Lahdessa, matkustanut varmaan kotia välissä ja nyt tulevat tänne, että on siinä meillä semmoista etua, että mutta se on joukkue, joka ei saa hämätä. Ne on tehnyt yhtä paljon maalia kuin mekin, eli 1,5 maalia per ottelu. Päästänyt yhden vähemmän, että mä en näe mitään syytä, miksi heitä pitäisi aliarvioida. Se on kotona voittanut Interin 3-1 esimerkiksi, että se on kova suoritus. No, mitäs meidän pitää tehdä huomenna, että me saadaan 3 pistettä raatissa kotiyleisön edessä? No kaikki asiat voi sanoa, että pitää tehdä paremmin. Mutta viime pelissä me tehtiin jo asioita Raatin nurmelle niin riittävän hyvin voittaaksemme peli. Että ne, niin kuin mä sanoin, niin se oma maalin puolustaminen, niin se on vaan niin tärkeä juttu, että me ei saa nukahella siellä, koska aina se yksi maali, se muuttaa niin kuin peliä. Se muuttaa tosi paljon. 1-0 maali, se on joskus peli ainoa maali, niin se on kohtuullisen ratkaiseva silloin. Että se on varmaan se tärkeä juttu ja sitten meidän pitää vaan niinku luottaa siihen omaan juttuun, että meillä on hyviä pelaajia ja me pystytään luomaan vaarallisia tilanteita. Helppoa se ei ole ja kärsivällisyys niinku tarvitaan, mutta ennen kaikkea siinä, että me puolustetaan hyvin joukkueena, yksilönä ja sillä tavalla, että vastustaja ei pääse käyttämään vahvuuksia. Nyt sitten valmentajan lempikysymykseen. Kummastakin joukkueesta yksi pelaaja, mutta mä oon valinnut ne sulle valmiiksi. No hyvä, mä oon sitten eri mieltä niistä. No niin, Matias Ojala tuolta IFK Mariehamnista ja meiltä Niklas Jokela. Niin kerro vähän kavereista, minkälaisia kavereita. Ja taitaa olla kumpikin tuttu pelaaja sulle aika monen vuoden ajalta. No Matiasta valmin silloin aikanaan, se oli C-junnu ikäinen, valmisin B-junnussa ja sitten edustuksessa. En muista kuinka monta vuotta, mutta tosi monta vuotta. Ja Matiaksen ulemat varmaan aikanaan oli supertähti jonnekin, mutta että hänestä on tullut erittäin laadukas ja hyvin suorittava veikkausliigapelaaja. On ollut paljon loukkaantumisia, mutta että äärimmäisen hyvä peruspelaaja. On niin kuin, taisi viimeksi kun pelasi Oulussa, Interi paistaa sitten ihan maalin. On niiden yksi vaarallisimmista pelaajista ehdottomasti. Ja Matiasta on aina kivaa nähdä, että harvaksi sieltä ollaan niin yhteyksissä, mutta sitten kun ollaan, niin sitten jutellaan lämpimästi ja kehutaan toisia. No Niklas Jokeläinen on sitten, hänestä on tullut äärimmäisen hyvä, laadukas peruspelaaja, joka on entistä keskushyökkääjän roolista niin tullut tämmöksi monipuoliseksi keskentäpelaajaksi. Pystyy pelailemaan systeemistä riippuen 5-6 eri pelipaikkaa täysin luontevasti ja pystyy adaptoitumaan siihen niin ihan älyttömän hyvin. Että äärimmäisen tärkeä pelaaja joukkueella ja se, että ylivoimainen kapteeni äänestyksen voittaja, niin kyllähän se kertoo siitä, mikä merkitys hänellä on. Ja totta kai oululainen pelaaja niin on niin kuin iso pelaaja sillä on meille muutenkin. Rane, kiitos haastattelusta ja tsemppiä huomisen peliin. Kiitos.